Tuntuuko, että yrityksesi kasvu on liian hidasta? Mikä on teidän johtopäätöksenne korjaaviksi toimenpiteiksi? Kauanko ongelma on ollut päällä? Monesti olemme yrittäneet ratkoa ongelmaa jollain keinolla, mutta silti tilanne ei ole muuttunut. Mitä jos pinnan alla on vielä piilosyy, jota johto ei näe tai ei vaan jostain syystä ole pystynyt työstämään? Olisiko mielesi avoin tarkastelemaan ongelmaa uudesta näkökulmasta? Katso 31 minuutin webinaari toimitusjohtajalla Oivalla hitaan kasvun piilosyy.